Vanha rouva Kotkasta. Hieno All Green. Pitää katsoa. Mille kameralle? Ai punaista valoa kohti. Selvä. Hei kaikki rakkaat television katsojat, minä olen Hieno All Green ja tervetuloa Ehtoojumpan pariin. 95 vuotta satamatyössä olleena voi syvällä rintojen kokemuksen äänellä sanoa, että jos aiot tavaran kaupaksi saada, niin tyhmä saa olla, mutta ei lihava. Silmät ne ovat merimiehelläkin. Ja minulla on tässä avustamassa minun 85-vuotias lapsenlapseni, Henny All Green. Tervetuloa. Ja sinä kuulet tuommoinen... Antakaa vain aplodit hänelle. Kyllä hän ne ansaitsee. Ja kun on tuommoinen hyvin syönyt, mutta huonosti liikkunut. Ja kuitenkin nuorenpuoleinen plikka, 85-vuotias ja aktiiviässä siinäkin mielessä, niin minä ajattelin tehdä sinulle tämmöisen bikinijumpan. Se poistaa estoja ja lisää pitoja. Siitä on hirveästi hyötyä hietenemme hautuumalla. Anteeksi, hiekkarannalla. Sitten kun sinne menette. Niin, aloitetaan. Sinun ei tarvitse kuin katsoa sinä. Minä tämän rollatorin kanssa suoritan tämän jumpan. No niin. Minulle syötettiin laitoksessa tupla-annos luomukisseliä ja verenpainelääkkeitä, niin minähän se taisi olla ruokavirhe, mutta... Ai herra. No niin. Se tuli väärästä rapusta, herra Eve. Näin. Nyt olemme ylhäällä. Ja nyt aloitetaan sitten lämmittelemään jalat. Herra Jumala. Hermosto ei ole tässä iässä enää niin hyvässä kunnossa. Krampa, päästäkää minut nyt pois! Ai herra Jumala! Kiitos. Kiitos Hieno All Green tästä upeasta liikunnasta.